Tänään Härmä TV-haastattelussa on maalivahtilupaus Eero Viljanen. Miltä kauden alku on tuntunut, kauden odotus on tuntunut? Ihan hyvältä, että hyvällä mielellä on menty eteenpäin ja reenit on sujunut ihan hyvin. Harkkapelissä tulee hyviä tuloksia ja peliesitykset on ollut parempia koko ajan. Onko ollut hyvä valita jatkaa, kun on astunut aikuisten peleihin niin Härmässä? Että... Kyllä, tässä saa kovaa reeniä ja kova tasoinen jengi ja taistellaan tästä 3 voitosta. Niin. Miltä joukkueen meno on maistunut nyt kokonaisuudessaan, kun Matti on tullut peräsimeen, niin onko vähän muuttunut tyyli reeneissä? Joo, että ihan erinäköistä kuin oli vaikka viime kaudella, että kaikki painaa täysin duunia ja kovan tasoista reeniäkin ollut, että ei voisi paljon enempää pyytää. Viikon päästä alkaa sarja, jännittääkö? Eipä oikeastaan, että lähdetään voittaa sarjaa sen kummempi. Hienoa. Torstaina viimeinen treenipeli vastassa Tikkurilan Palloseura. Mitä ottelusta lähdetään hakemaan? Lähdetään oikein tasapainoista esitystä ja 0 jos pysyisi, se olisi hyvä kanssa. Totta kai sitä lähdetään voittamaan ensisijaisesti. Ihan vissiin hyvä joukkue siinä vastassa. Aivan. Miten omat tavoitteet ensi kaudelle? Missä on? No selkeä ykkösveskarin paikka on, että ei voi sen vähempää tavoitteita. Selvä. Kiitoksia Eero. Kiitos.